tässä osassa on ollut sikalaa ja kanalaa, niin arvellut semmoista, että mä olisi ollut sauna varmaan ihan ensimmäisenä. Että tämä on aika hyvä kuntoinen, niin mietin, että pitäisikö se sitten laittaa siihen saunarakennukseen kanssa. Tässä on tämmönen vanha hieno hanavärkki. Vesi sitten tuolta. Olisi aika päheen näköinen siellä Kalliomäen kalliokielekkeellä sitten nämä kärryt. No niin, tässähän alkaa nyt sitten tämän vanhan hirsinaveton purku lähestymään, että ilmeisesti tuossa joskus lokakuun puolivälin jälkeen mahdollisesti alkaisi. Ja tässä on nyt sitten tehty jo vähän alustavia toimenpiteitä ennen kuin urakoitsija tulee koneen kanssa sitten riehumaan, että tuosta lähti jo yksi följäri turvallisesti pois, että mutterikki aukesi tosi nätisti ja tuolla on sitten vielä nämä följärit, mitkä tarvitsisi irrottaa, tai siis noit kierretangot saada pois, kun nämä menee sitten lämpölaitokselle suurin osa tästä purkutavarasta, niin siellä ei saa olla tämmöistä isoa rautaa, niin ne pitää saada veksi, mutta mä veikkaan, että jos tuolta lähtee nyt näitä muttereita kiertää auki, niin tuo rojahtaa koko rakennus, koska se on todennäköisesti ainut asia, joka enää pitelee pystyssä nuo följärit. Tuo on sen verran mätää kyllä näiltä osin tämä runko tässä. Ja tuossa on tuo väliseinän paikka, että tää on sen verran ryhdikkäämän näköinen tässä siitä syystä. Tuolla on myös muuten följäri, jonka mutterit on nimenomaan tuolla sisäpuolella, tai siis tolla puolella, niin niitäkään ne ei nyt pääse vielä irrottaa, mutta tosiaan ne pitäisi sieltä kyllä sitten kaikki saada veksi. Ja sitten noita ovia on kanssa täältä jo alettu nostelemaan irti ja niistä kanssa saranat talteen ja ihan käyttökelpoista tavaraa ne. Tommosia parrujahan siitä sitten lähti nämä ekat följärit. Ihan komeita tavaraahan se on edelleen, ei siinä mitään. Lahovikaa ei ole juuri toisen päässä, että näistä tekee kyllä vielä jotakin katoksen runkoa tai muuta vastaavaa, että tosi hyvää ja suoraa tavaraa. Tässä on tämmönen vanha hieno hanavärkki, on tullut vesi sitten tuolta pränniltä tähän. Tässä oli ilmeisesti hevosten paikka sitten. Nykyään täällä on tuommoisten nuorten koivujen paikka. Hyvää kasvupohjaa varmasti täällä kyllä. Hiukan tästä päästään vielä kurkkaan tämän tilan nyt tätä tunnelmaa. Saa näitä vanhoja sähköjuttuja, että ne vois sitten kans purkaa vielä alta pois. Sitten tästä nyt varmaan päästään vielä tuonne. Siinä on tommonen lantaluukku. Ei näy saranoita siinä, ihan kun olisi otettu pois jossain kohtaa. Joo, ne on itse asiassa, saranat on irrotettu tuosta. Siitähän varmaan olisi mielenkiintoista kurkata tuonne toiselle puolelle, jos saataisiin se auki vaan. Tässähän muuten tuntuu ihan täysin hyvältä nämä hirret, että siinä varmaan ihan semmoista, mitä periaatteessa voisi kans napata, mutta en tiedä sitten, onko se sen työn arvosta, mutta ihan siistiä värkkiä. Täällähän näkyy sitten jotakin juomakaukaloa ilmeisesti, tommosia betonivaluja. Siinä vielä aika ryhdikkään näköisenä, että vähän nyt jotain halkeamaa on, mutta siistit. Elikkä tästä tulee nyt sitten tämä vanha osa, päättyy tähän ja sitten tässä on tämä uusi kivisiipi. Sitä taidettiin hiukan jo ihmetellä viimeksikin siinä edellisellä videolla, mutta nyt on vähän uusi näkökulma sitten tältä puolelta. Tuosta on mennyt sitten oviaukko tuonne ja mahtoiko tuollakin olla sitten pari ovet peräti jossain kohtaa ja ainakin useampi ovi ja tila sitten tuolta suunnasta. Ja sitten täällä on noita lantaluukut ollut vähän joka suuntaan. Sitten tuossa on semmonen välitila vähän niin kuin
katettu välitila muistaakseni, mistä tulee sitten lantaluukku tuolta suunnasta. Ja sitten tuolla sisällä, tuossa missä lehmät on ollut, niin katossa kiertänyt semmonen lantakelkka vai mikä se nyt sitten on, semmonen kuuppa, mikä on sitten katosta roikkunut ja vähän niin kuin kiskoa pitkin liikkunut, niin se on sitten aina täytetty myös ilmeisesti näistä luukuista. Että kai se tähän asti tuli sitten ihan näille paikkeille ja kiersi tuolta sitten pari ovista sisään ja koko lenkin katon kautta ja näin. Tuossa näki tuo yksi saranakin, niin napataan se tuosta nyt matkaan. Se ei turhaan jää tänne. Ja, mutta täällähän on tämä oven toinenkin sarana mukavasti ovi lahonnut ympäriltä, niin on helppo purkaa. Komia, otetaan molemmat talteen. Ja nyt me ollaan tämän uudemman kiviosan täällä puolella. Eli tuossa meikäläisen selän takana on tämän vanhan puuosan ja kiviosan tämä sauma. Eli tuosta on tuo kivivinkkeli lähtenyt ja siinä on taas yksi lantaluukku ja tuolla toinen tällä puolella. Tässä osassa on ollut sikalaa ja kanalaa, niin siitä on sitten luukuista kipattu, että logistiikka on pelannut ja meikäläinen on vissiin täällä lantalan pohjalla sitten tällä hetkellä, mutta nämä on ihan suht hyvän näköiset kiviseinät vielä, mutta ei nyt liikaa luottaisi kyllä niihin, vaikka ne siinä pystyssä pysyykin, että ei parane nojailla. Hyvät perustukset siellä näkyy tässä kohtaa olevan, että ei se juuri myllännytkä oo. Me voitaisiin tuosta varovasti vielä kurkata tonne tälle puolelle. Niin kuin olisi jossain keskiaikaisessa linnassa melkein. Tämmöiset paikat. On siinä kans hommaa ollut, kun tuommoista seinää on muurattu on niin epämääräisen kokosta ja muotoista kiveä, että kyllä siinä on saanut asetella tai ainakin tietää mitä tekee, kun tuollaista on rakentanut. Ja aika hyvän näköinenkin vielä tämä, että on niinku tasaisen ja suoran näköinen edelleen. Se ilmeisesti vaan ollut puskulla sitten tuohon hirsirunkoon kiinnitettynä, että ei sekään nyt mikään maailman järkevin rakenne ole, mutta tämä nyt on ollut tämmönen, että alun perin tehty vähän budjetilla. Siis iso rakennushan tämä kyllä on, mutta hirsinavettona niin ei niinkään välttämättä hyvä ajatus. Ja sitten kivestä tuo uusi osa ja se on sitten ollut tuommoista pikkumurkulaa, niin siinäkin vähän sitten ehkä säästömeiningille ja sitten nuot betoniseinät tuolla vielä, että semmonen tietyllä tavalla vähän kyhäelmä, että ei vedä vertoja kyllä semmoisilla oikein kunnon kivipaasi tai tiilinavetoilla, mitä sitten on jo tähänkin aikaan paljon tehty kyllä. Nappasin nyt vielä mielenkiinnosta tuo luukun tuosta irti, niin siellähän oli tosiaan tuo uusi panelointi vaan vedetty tuohon päälle, että kun on tuon seinän takana olleen tilan käyttötarkoitus muuttunut, niin sitten on tämä tarve lantaluukullekin hävinnyt, niin se on vaan laitettu umpeen ja tälle puolelle sitten jäänyt tuo muinaismuisto tuosta luukusta. Lannan poisto on sitten tapahtunut eri kautta. Täällä on kumminkin ollut ihan komeat koristeelliset listotukset ovien pielessä, ettei ole mitään yksinkertaisia lautoja, vaan että on ihan kyllä tommoset tyylitellyt ja joku punainen maalikin vedetty pintaan. Ja tässä on muuten nyt sitten tämä lantakärryn runko, tämä tämmönen X tuossa keskellä ja sitten on tämmöiset sivutolpat ja täällä on ollut sitten se kuuppa mitä on sitten pystynyt kippaamaan. Ja tuolla on sitten nämä pyörät, mitkä on sitten kulkenut siinä kiskolla, mikä sieltä katosta on roikkunut. Että hienot pelit ja vehkeet kyllä ollut navetossa aikanaan. Tuosta näkee nyt sitten sitä systeemiä, millä lailla se lantakuuppa on mennyt tuosta pariovista pihalle kaartanut ja sitten katosta roikkuu noita vartaita, minkä varassa se sitten on
kiertänyt koko tämän tilan tästä. Näissä tuon naveton vintin päätyikkunoista tämä on aika hyvä kuntoinen, niin mietin, että pitäisikö se sitten laittaa siihen saunarakennukseen kanssa, että se yläpohjan tuuletustila, niin olisi aika mukava yksityiskohta ja säilys sitten tämäkin ikkuna. Se on tämmönen kiva Jugend-tyylinen, niin siinä on mukavaa ilmettä tuo rakennukseen, kun on tuommoinen vähän jännä tämä ikkunajako. Tämä onkin sitten vähän huonokuntoisempi, mutta ehkä se tarvii laittaa muuten sitten korjuun tuosta muistoksi navettarakennuksesta. Siinä on nyt sitten muita ikkunanpokia ja lasiruutuja uusiokäyttöön johonkin toisarvoisempiin kohteisiin. Ja näistähän tekisi hienon kasvihuoneenkin, kun laittaisi vähän sillä eri kokosta ja muotoista ikkunaa ja tekisi niille sitten karmit ihan niin kuin räätälöidysti sillä lailla, että siinä on vähän pienempää ruutua ja poikittaa jotain ja vähän se niin kuin elävän näköinen. Menisi jo omanlaisesta taideteoksesta. Kyllä se, ei niistä kaikki nyt ihan käyttökelpoisia ole, mutta täytyy sitten vielä tarkemmin perata, mitä tässä on. Tässä on nyt tämä bränni eli karjakeittiö vähän tyhjempänä kuin viimeksi, niin päästään kurkkaamaan, että miltä tämä tila näyttää. Siinä on tuo muuripata, missä on vettä lämmitelty ja tänne on sitten tullut ihan kaivolta tommonen vähän niin kuin vesijohto, että tuossa on ollut hana, mistä on saatu vettä tähän ja tuolla on kanssa sitten tämän naveton puolella, missä nuot lehmät on ollut, niin vesi tullut sitten jotenkin. En nyt ihan varmaan mistä se on kulkenut. Että tuo on tuosta täytetty ja sitten on tuossa lämmitelty vettä. Tämä on tämmönen niinku suhteellisen hyväkuntoinen vielä niinku ihan sisustuksenkin puolta tämä brännin osa. On siinä vähän katossa jotain pientä reijän puolikasta, mutta sillä lailla niinku nyt rakennuksen parhaimpia osia vielä tällä hetkellä. Sitten täällä on vielä näitä vanhoja sähköjä. Tämäkin komiasti naksahtaa vielä tuo valokatkaisija. Sieltä menee tuohon lamppuun sähköt, tai on mennyt. Tämä olisi kyllä ollut komea rakennus ja varmaan ihan tietyllä tapaa pelastettavissa, jos aikanaan sitä väliseinää ei olisi tuolta purettu semmoisena sitovana rakenteena. Ja sitten tuo rappinki, mikä oli laitettu siinä joskus 30-luvulla pintaan, niin sitten edesauttanut sitä hirren lahoamista, kun siellä on kosteudet ollut korkealla. Mutta joo, eipä sitä kannata harmitella. Tämä on ollut tuhoon tuomittu jo pitkään, niin, mutta aina sitä voi kuvitella, että kuinka komea rakennus tämä olisi johonkin muuhun käyttöön nykypäivänä, jos asiat olisi mennyt vähän eri tavalla. Sieltähän tuli sitten pihalle myös näitä hevoskärryjä. Nämä on ihan niin hyvä kuntoisetkin. Tällä lailla on nuo ravikärryt tuolla. Ei niin kaksisen näköiset muuten, mutta tämä on aika komea vehje kyllä. Että en tiedä pitäisikö tämä sillä lailla, että tervaisi oikein kunnolla kaikki puuosat ja sittenkin siihen kuljettajan semmoisesta kanaverkosta muotoille ja joku kaapu päälle ja sitten tähän tolpat ja öljylamput nokkaan siihen, niin olisi aika päheen näköinen siellä Kalliomäen kalliokielekkeellä sitten nämä kärryt. Hienot lehtijousekki siellä. Täällä on tämän tulevan saunarunkon sivua täältä vanhan huussin puolelta, niin tää on niinku oikeasti kans tosi hyvän näköistä hirttä. Et alhaalla voi olla jotain pientä sanottavaa ja sitten tosiaan tuolla niinku yläpohjan puolella, tosta näkyy vähän tosta vihreätä tuolla, niin ne voi olla vähän pehmeitä, mutta sitten tosta välistä, niin sanoisin, että suurimmaksi osaksi se on tosi käyttökelpoista tavaraa, ettei ole niinku minkäännäköistä moitetta, että tuosta kun on koputellut, niin ihan täyttä tavaraa on. Se on sen verran suojassa siinä saanut olla.
Että tämä on nyt se ainoa ja tämäkin lähinnä tuommoista kosmeettista pintavaurioa ja siihen varmaan tulee vedettyä se joku verhoilukin sitten ja vaihtaa sitten ehkä vähän pahimmat tuosta alhaalta ja menee sillä. Ei sen tarvi olla mikään vimpan päälle tällä lailla, kun tehdään kumminkin tommosista 110-115 vuotta vanhoista hirsistä uutta saunaa, niin ihan turha tavoitella, että se olisi nyt mikään uuden veronen, kunhan se on niin rakenteellisesti ehjä ja toimiva. Näihin pitäisi myös nyt sitten seuraavana hommana sirkkelöidä vanerilätkiä, että voi numeroida, tehdä semmoisen koodauksen näistä hirsistä, eli lähtee aina sillä lailla, että jokainen nurkka on jonkun kirjaimen mukaan, että tässä voisi olla niin kuin A-nurkka, sitten on B, sitten tuolla C ja D, niin tässä olisi sitten niin kuin AB1, AB2, AB3 ja niin edelleen. Sitten taas noit pitkittäin tuolla olevat, niin tässä olisi sitten niin kuin B, C1 ja taas tuolla takana sitten niin C, D ja sitten on D ja A ja sitä rataa, että tosiaan sirkkelillä tehdä soiroa ja sitten semmosia pieniä lätkiä, mitä voi ruuvata sitten, niin saa kaikista helpoiten koodattua nämä tästä. Ja ei näitä kaikkia nyt todennäköisesti tästä tuu käytettyä, mutta se kannattaa nyt kumminkin tässä kohtaa niin koodata joka ikinen alusta tuonne ylös, että se saunarakennus tulee varmaan olemaan hiukan matalampi, niin veikkaan, että tästä lähtee niin kuin ehkä alhaalta vähän ja ylhäältä tuo ylimmäiset kehät on ainakin sen verran huonot, että voi olla, että ne jää käyttämättä, mutta katsotaan mitä se sitten nyt todellisuudessa tämä runko tästä, onko se purkuun lähtee. Nyt kumminkin varmasti seuraavassa videossa, jossa käsitellään tätä hirsinavetta saunaprokkista, niin päästään kyllä sitten siihen tilanteeseen, että joko sitä puretaan tai sitten se on jo purettu siinä kohtaa. Katsotaan, että miten sitä pääsee sitä purkua sitten dokumentoimaan, mutta ei se nyt kumminkaan ole pääosassa toisaalta se työvaihe, että katsotaan siinä, kun tämä on kumminkin siinä tilanteessa, että on purku tässä saunaosuudessa tai sitten, että tämä on jo tästä niputettuna. Uskoisin, että tästä saadaan aika kelpo sauna kyllä. Siltä se nyt alkaa näyttämään. Mutta kiitos taas seurasta ja nähdään seuraavilla videoilla.